No niin, ja pihamaiden katselmus jatkuu tai oikeastaan vasta alkaa. Jahan vielä täällä meidänkin tontilla muutamia kanoja höntyilöä. En oikein tiedä, että taitaa olla tuon Lumpengin kanoja tuosta, mutta olkoon siinä, mitä minä tästä vaan piti mainittavan, niin tää on se ihan kaikki sen vanha, jonka mä oon ostanut joskus. Niin tuota, tämän tuo Tipi Serkku Pong otti ja tuota niin restauroi, teki siihen uuden katon ja hyvän katon on tehnytkin kyllä, se on taitava mies. Pelti kattoja ihan ok, siitä tuli ihan soiva peli. Tässä on kiva iltaisin istuskella. Mulla on nyt täällä se Hyttysen karkoltiin se oikein se monsterivehejä, niin sillä sen kun pistää tuohon, niin saa istua rauhassa. No joo, sitten tietysti nämä pihatemppelit kuuluu asiahan. Siinä on niin sanottu vanhempi, jossa on muistaakseni isovanhempien tuhkat ja muut. Ja tuossa on sitten ainakin Tipin äitin ja veljen tuhkat, kahdenkin veljen tuhkat. Tuossa siinä on joku puska edes vähän huonovointisen näköinen. Mutta muuten täällä on kyllä kasvusto ihan ok. Ok kunnos, varsinkin nuo meidän keltaiset. Taisin eilen jo mainitakin, että niitä saisi pikkuisen harventaa tuolta, katkua tuolta ylhäältä, mutta katsotaan nyt. Tää on oikeastaan ainoa vaihtoehto täällä tämä muovinurmikko. Ei täällä kannata nurmikkoa pitää. Se pitäisi tuota niin kastella niin jumalattomasti, että eihän täällä kenenkään aika riitä siihen nurmikon kastelemiseen. Tuonne takapihalle mä nyt en lähde kuvaamahankaan, että mä jätän sen jännityksen vara. Jaha, pullun perkeleen ne. Onkohan ne tehnyt taas pesän jo tuonne? Ei oo tuonne, ne tekee tuonne yleensä tuonne yläkulmaan, mutta ei oo vielä tehneet. Ja saatana, yksi kissi täällä ainakin. Joo, ehkä mä sen siellä justiin. All right, mutta ei tässä nyt tämän kummempia. Ihan vaan aikani kuluksi tulin tähän vähän köpöttelemään. Siinä altaas kasvaa joku. Kukkasia on kaiken muosia. Katsotaan vain kuinka ne tuota niin. Ja pitäis mun sillä lotuksessa käydä, mun pitäis saada sandaali vittele. Mulla on vaan nämä nyt nämä puukengät takia, että nämä siellä täältä tulee tässä piharakennuksessa. Tässä nyt muistaakseni tässä asuu Paun isä tässä vasemmalla reunassa ja sitten tässä asuu Lung. Mun mielestä se remppas tuonne sen kämpä, joka aikoinaan rakennettiin niin kuin lankomiehelle silloin kun Anoppi vielä. Sitten täällä pitäisi mun mielestä täällä päädys pitäisi olla vielä yksi. Joo, täällä näin. Täällähän asuu tuo Tipin poika nyt sitten. Terve! Joo. Siihen tehtiin viime keväänä tuollainen kommuuti. Joo. Ja mä luulin, että se asuu Peu siinä, mutta se onkin tuo Tipin poika Pänne. Pänne on sellainen poika. Sanottaisiko näin ihan diplomaattisesti, joka ei ole niin sanotusti penaalin terävin kynä. Yritti aloittaa tuossa teknillistä kouluakin Subhanpurissa, mutta eihän siitä mitään tullut. Vissisti pojalla ei vain paukut riittänyt, sanottaisiko näin suoraan. Ja tuota, se on nyt tässä sitten asustellut siitä lähtien, eli 3 vuotta ainakin. Tuossa se tuolla, joka asuu tuossa tuo naapuri Lumpeng, niin sillä on sellainen musiikkibisnes. Se kiertää markkinoita ja näitä tapahtumia niin kuin musiikkiporukkansa kanssa. Ja sitten näitä hanslankareita sillä aina on siinä. Niin kuin lankomies ja sitten tää mainittu vain. Ja tuota niin. Ihan vaan niin kuin tilapäistöitä.
Mutta all right. Näihin näkymiin ja tunnelmiin.